Kyläpastorista raamatun kääntäjäksi. Martta Kanyemba toimii syrjäisen Onakatsitsin maaseutuseurakunnan pappina Pohjois-Namibiassa. Pian Martalla on edessä iso elämänmuutos. Vuoden 2017 aikana hän aloittaa työnsä yhtenä kolmesta donganielisen raamatun kääntäjästä. Uusi tehtävä merkitsee myös muuttoa maalta kaupunkiin. Raamatun kääntäjänä Martta pääsee osaksi 7 hengen työryhmää. 4 ihmistä keskittyy kvanjamankieliseen käännöstyöhön ja 3 kääntäjää uurastaan donganielisen raamatun parissa. Onakatsitsin kyläseurakunnassa Martta palvelee vielä tällä hetkellä ainoana pappina 6000 seurakuntalaistaan. Kuivalla harvaan asutulla alueella Pohjois-Namibiassa ihmiset saavat elantonsa viljelemällä hirssiä, marulapähkinöitä, papuja ja maapähkinöitä. Martan vierailut seurakuntalaisten luona taittuvat jalan, sillä pehmeillä hiekkaisilla teillä edes polkupyörästä ei ole apua. Seurakunnassamme työntekijöitä on minun lisäkseni kirkon siivooja ja seurakunnan sihteeri. Matka esimerkiksi hautajaisjärjestelyistä sopimista varten jonkun perheen luo tarkoittaa minulle jopa 10 kilometrin kävelyä suuntaansa. Täällä pohjoisessa on paljon köyhyyttä ja työttömyyttä. Perheongelmien takia monet lapset keskeyttävät koulun. Kun nuorilta puuttuu työ tai mielekäs tekeminen, he muuttavat joko pohjoisen kaupunkeihin tai pääkaupunkiin Windhoekiin opiskelemaan tai etsimään töitä. Jos nuoret eivät löydä työtä kaupungistakaan, osa ajautuu tekemään rikoksia ja muutenkin huonoon elämään. Näin tapahtuu sekä nuorille naisille että miehille. Kyliin jäävät asumaan vanhukset, keski-ikäiset ja pikkulapset. Vanhemmat eivät pysty tarjoamaan hyvää toimeentuloa nuorilleen, vaikka haluaisivat. Ja läheskään kaikkia nuoria ei kiinnosta työläs maanviljely kuivilla pelloilla, joilta satoa saadaan juuri ja juuri hengenpitimiksi. Itse asun yksin Onakatsisin kirkon vieressä olevassa talossani. Aviomiestäni tapaan harvoin, koska hän asuu 400 kilometrin päässä Rundussa, jossa toimii hallituksen autonkuljettajana. Maaseudun tapaan pihallani on pieni aitaus parille possulle ja joukolle kanoja. Tiedättekö muuten, mitä on maratonikana? Martta kysyy nauraen. Meillä maalla ruoka on taatusti tuoretta. Juokset vain kanan kiinni ja panet pataan. Tie raamatun kääntäjäksi alkoi Martan kohdalla osallistumisesta Ongwediwassa pidettyyn käännöstyöpajaan elokuussa 2016. Kun kuulin, että minut oli valittu käännöstyön koulutukseen, en ymmärtänyt millaista raamatun käännöstyö oikein on. Tiesin kyllä, että uutta donganielistä käännöstä tarvitaan. Vasta käännöstyöpajassa minulle selvisi, miten vaativasta työstä oikein on kyse. Koen, että nykyisen raamattumme kieli on vanhentunutta. Erityisesti nuoret ihmiset eivät saa siitä hengellistä ravintoa, koska eivät ymmärrä lukemaansa. Ndongaa puhutaan täällä Pohjois-Namibiassa yleisesti. Sitä käytetään myös jumalanpalveluksissa. Papit saarnaavat dongaksi. Jotkut nuoremmat voivat käyttää englanninkielistä raamattua, mutta ndonga on meidän alueemme kieli. Unelmani on olla Jumalan käytössä ja tehdä työtä sen eteen, että ihmiset löytävät elämälleen merkityksen. Käännöstyön vaikeudesta huolimatta luotan siihen, että se on Jumalan työtä. Tähän työhön haluan antaa kaikkeni. Meidän raamatun kääntäjien haasteena tulee olemaan oikeiden ilmausten löytäminen, jotta käännös palvelee nuoria, joille käännöksiä varsinaisesti tehdään. Opiskelu käännöstyöpajassa muutti minua. Koen olevani aivan eri ihminen. Ajatukseni ovat muuttuneet ja silmäni avautuneet. Olen alkanut ymmärtää, mitä käännöstyö on ja mitä se tarkoittaa käytännössä. Sana, joka minulle on alkanut elää ihan uudella tavalla, on konteksti. Tarkoitan tällä asiayhteyksien ymmärtämistä. Kielen osaaminen ja kulttuurin tunteminen ovat avainasioita onnistuneelle raamatun käännöstyölle.